Joo, täällähän sitä taas ollaan rotun kanssa, kun häntä heiluu. Tuli rottu ikävä, niin olihan se tultava tänne vielä tänään käymään, niin perjantai on. Rottu on siinä, kelle tää pitää rapsutella täältä ja sieltä ja täältä, niin. Oi ruttua, aurinko paistaa rutun kanssa tässä. Ai ruttua, niin. Ruttu, heiluta häntä. Ruttu. Noin, häntä heiluu. Niin, hyvä. Joo. Puuhommissa oltu vähän tänään. Ja vittu on kova. No, vaan turvoksesi niin kuin ennenkin. On perjantaita tässä. Pitäisikö ottaa parit näkäräiset tässä vielä tänään? Huomen lähetään reissu. Saa nähdä, pääseekö Laslo retkelle. Eikä siitä videota lue sua. Nyt otetaan parit kylmät ja näin. Tässä rutun kanssa kuunnellaan rockia. Täällä on rockivehkeet soisia. Huhhuh. Närästää meinaa, pitäisikö vetää se somakkivarasto? Ei nyt, kun et taas tullut syöt joku aamulla viimeksi. Et tarvinnut. No en nikkärissä vedin äsken, kun rupeaa sokerit laskemaan. Et eiköhän se tästä. Joo, koira Markus Livestreamiselta on menossa. Sitä terveiset vaan sinne päin. Ai ai, että jatketaan. Illan vietto alkaa tästä kohtaa.